Täällä Iloinen Leipuri on tehnyt sämpylätaikinaa, niin kuin havaitsitte. Monitoimikoneessaan upouudessa on kokkailut 0,5 litran sämpylätaikinan. Mutta kuinka ollakaan, nyt sitä tursua tuolta... pöydälle tursusi myös kissa. Mutta siis... Katsokaa sitä. Se elää. Se kuohuaa, kuplii. Se juttelee. Mitä olen tehnyt väärin? Siis tiedän, että sämpylätaikinaan kuuluu turvota, mutta, no on se pian siinä puoli tuntia ollutkin. Kohta se kyllä tulee sieltä ihan yli laitojen. En oikein tiedä, että mitenkäs tämä tässä nyt... Kuinka tämä kaaos sitä hallitaan? Kohta se tulee tuosta torvesta ulos. Ruis. Ollaanko me leivottu vähän sämpylää? Tuff. Se päästelee ääniä. Ainakaan hiiva ei ollut vanhaa. Damn. Kaiken kunniaksi mulla oli parvekkeen ovi auki. Hei. Taikina. Hyi, miksi tää maistuu näin suolaselle? Hei, siis tulee ihan just tuolta torvesta pihalle. Alan tekemään jotain. Heippa.